Dodi, kova ähinän keraani on nyt tavaraa taas kyytissä ja ilma on mitä parhain. Ähinän mukaan. Ja tässä on niinku ihan tämä tavaramäärä nyt tämmönen, mitä lähettäisiin niinku johonkin Euroopan reissulle, maailmanvallotukseen, ihan mihin vaan. Kaikki on mukana. Kaikki melkein mitä mahtuu. Lähdetään kattoo, miten tässä käy. On tuolle. Ai on ollut perhe. Mutta sieltä reissussa on. Onhan täällä porukkaa. Mitä tekee? Oi jeeskas sitten. Tuo oli kyllä ihan...
reittihän se on tämäkin. Jollakinhan on semmoinen, että jos kyllä vikkaa tulisi puhumaan, että valittaa siitä ja voittaisi. Tullaanko nyt sinne Ailantamien? Että kyllä on komia maisema Kemijärvellä. Komia keli, aurinko paistaa, tuuleskelee, ei ihan niin paljon kuin eilen. Ja joku 16 on lämmintä. Hieno keli. Lähdetään tuosta Kemijärven jälkeen, niin käännytään tonne taasko tietäis minne päin. Onkohan se Pelkosenniemen Savukoskelle päin. Sieltä lähdetään katsoa niitä pikkuteitä. Sieltä varmaan löytyy erinomaisen hyviä reittejä. Tää oli ihan jees ja yöllä satoi vettä. Siihen malliin, että olisi sitä voinut teltassakin olla, mutta nyt ei oltu. Jo niin, pörähti käytiin. Mopetillekin on soiteltu huoltoaikaa, kun keula vuotaa öljyä.
on eri. Ei liian. Ei. Tunnutti kypärää se. Upea keli, lämmin, todella hieno keli ajella ja hienot tiet. Täällä oli ihan suhteellisen edullista bensaa ja nyt tankkauksen jälkeen katsotaan, että mihinkä tuonne metsäreitille päässään. Lämmin keli, tuommoista pikkupilveä tuolla niin kuin näkyy. Ja siellä oli 18 lämmintä. Tästä se matka jatkuu.
Niin justiinsa, joo. Tullaan tänne alas. Siellä olikin meidän paikalla. No eihän se meidän ole, mutta ei ole koskaan ollut tuolla porukkaa. Niin, mutta nyt siellä oli. Ja joku oli keksinyt tuo, mutta ehkä me täällä leiriydytään. Ei ole täällä vielä oltu. Miltä se vaikuttaa? No miepä pöräytän sinne. Kyllä on haravalle taas käyttöä. Käpy saa kyytiä. Ja yksi mihin voi aina luottaa on tämä Kalliojärven tuuli. Tämä on nyt ihan niin kuin olisi uudessa paikassa. Koska me olemme uudessa paikassa. Kalliojärvi on kyllä tuttu. Ja tää vaikuttaa niinku tähän mennessä ihan hyvältä. Ei oo vaan tänne niinku tullut koskaan mikään siitä tulla tähän alemmas.